Joo, morjesta vaan kaikille, se on Tinesu täällä. Tervetuloa takaisin Stardew Valleyin kuudes osa. Ja meillä on näköjään satoa tullut tänne vähän. Poimitaas nyt nämä parsnipit. Ja meillä on tässä jaksossa nyt puuhaa. Meidän pitää mennä Clintin luo katsomassa, mitä näistä geodeista saadaan. Saadaanko mitään donattavaa sinne museoon. Ja ehkä... inventory full. Oh no. No. Ehkä no, katsotaan mitä tulee vasta, me voitais tehdä se uunikin tässä myös, niin se pitää tehdä myös jo. Meinas unohtua. Noin, saatiin ne sitten, vaan kastellaan nämä kasvit. Missä se kastelukannu siellä? Ja... oliko nää niitä sitten nää, jotka on tämmöset pikkuset... kasvanut pikkusen, onko ne niitä kukkakaalia? Taitaa olla. Joo, varma. Mitä nää sitten on? Nää taitaa olla niitä perunoita, joo. Vai, eikö nää ollut perunoita? Nyt mä menen sekaisin. Eikö niin, nää on niitä kukkakaleja, mutta mä laitoin nää aikaisemmin. Nää tuli myöhemmin, joo. Ei ihmekään. Padabim, padabum. Tänään kuvannut jo 5 videota tätä putkea, tätä Stardew Valleyä. Noin. Sitten paljonko se tarvitsi se niin 25. No eipä paljon. Jaa, no mullahan on jo. Mähän pystyn tekemään se tosta noin vaan. No niin, tehdään furnasi. Yes. Use your furnace to smelt the copper bar. Okei. Okay. Sille, okei. Okay. Talk to Louis. Okei, mulla on tämä päivä aika. Pitää löytää sen Louis käsin. Mä voitais laittaa se tänne vaikka tää uuni. Noin, siihen ihan mukavasti viere. Sitten sitä hiiltä. Saadaan yksi kupari sulatettu. Tän sulattamisessa ei meitäs kauan aika. Noin, aina 5 kuparia tarvii. Yksi hiili ja 5 kupari. Niin sitten se sulattaa se. Siinä ei mene kauan edes. Viekkoja taisi ottaa varmaan 30 sekkoa ja noin edes varma. Pitää ottaa joskus aikaa tosta, että miten on tossa menee tossa sulattamisessa. Noin, kattokaa, ei edes ole kauan. Jää! Yeah. Mennään settiin se Louis. Heitetään nää tänne. Joo. Ja. Sitten jätetään tuo. Ja oli... no nämä voidaan... en mä tiedä. Myytäisikö me vai otetaanko, että meillä on koko satoja myyä sitten? Tehdään vaikka niin, että otetaan, että meillä on koko satoja myyä sitten. Tai sitten jos tulee semmoinen, että me tarvitaan nyt rahaa, niin sitten voi. Mä haluan katsoa paljonko näistä yhteisistä tulisi rahaa. Parapaa. Paitsi no en mä tiedä, että ottaisiko koko satoa. Nää, mä varmaan myyn ne sitten. Sitten kun tekee mieli. Mulla ei oo energia ihan puolessa. Puolet menny jo tossa, koska varmaan siitä kun mä kastelin niitä niin paljon. Kastelin koko pellon. Täällä on se Clintti, joo. Louis, hei. Teemu, so you help us with our slime problem, thank you. I hope you didn't go through too much trouble. I know it can be really hard to get that sticky slime out your clothes. I definitely ruined a few good pair of pants trying to catch those little wigglers. I can remember Papa going into a range after I got aquamarine slime all over my brand new silk pants. Well, anyways, enjoy your revolt. Revolt, yeah. 360. Ihan just tonni kasassa. Ja 2 tonnia ei tarvi... hetkonen, ollaanko me tavattu? Ollaanko me tavattu? Jazz. What? Giggly. Me ollaan muuten tavattu varmaankaan. Katota. Joo, yes, hyvä. Sati yksi uusi tuttava. Vielä tämä pitäisi löytää. Mä en ole vielä sitä löytänyt. Ja joku muu muka. Kuka muu muka? Vai tuleeko joskin vai sitten joku eri hahmo tähän sitten myöhemmin peli edetään pelissä. En tiedä.
Tuo varm... Matchstone, onko se tuo donattava? Kiveä. Wow. Kuparia. No, saatiin donattavaa jotenkin. Saatiin donattavaa. Ei terve, mä tuun donaamaan taas. Siinä vähän matchstone. Noin. Mitäs se on itse? Semmonen kuin matchstone. A fine grained rock made from ancient clay or mud. Okei, okay, semmonen muinainen... mikä se on? Clay. Clay, mikä se nyt oli? Savi tai muuta, joo. Siis sori, kun mulla ei vaan tuu joskus mieleen näitä suomennoksia. There's a book missing here. Pitääkö mun joku kirja jätti tänne? Ei mulla aika, mä pengon sun roskiksi, olen dyykkari. Punainen sieni, nice. Tarvitaanko me tätä? Syö. En kyllä, en suosittele syömään näitä. Mä haluaisin kyllä tietää, mitä tapahtuu, jos mä tässä pelissä syön. Tänään testissä. Kuolema. Varmaan mut heitetään sairaalla heti. Heti kun mä tämän syön. Mitäs täältä löytyy? Ei mitään. Mitäs täältä löytyy? Oi juma. Broken glasses. Energia. Se on... Multa lähtee 50 energiaa, jos mä syön sen. Spotted mushroom sometimes found in caves. Okei. Okay. No, löytyy varmaan aika syvissä. Kun pääsee syvimmälle tonne luoliin, niin ehkä löytää sitten paremmin sieltä. Greetings, Demetrius here. Could someone please bring me cauliflower? I'm studying them as part of my biology research. 525. Onko tässä, damn, siinä on aika. Onko näissä kaikissa niinku 2 päivää? Mutta onko tässä myös sille, että jos mä en olisi ottanut sitä, niin se olisi pysynyt siinä vielä kauan. Mutta en mä saa tehtyä tota, mulla ei ole mitään cauliflowerii. Koska se on mulla kasvamassa. Mutta siinä menee 12 päivää. Ja se ei ole varmaan edes 6 päivää ollut, että se on vielä kasvamassa. Pitää pitää silmällä näitä. Jos löytyy se yksi kasvi. Kasvi. Kattokaa nyt, tässä vasta nämä perunat menossa ja täällä on nämä cauliflowerit. Jos tossa ei olisi mitään aika, niin mä voin siis tehdä se helposti. Nyt me voitais käydä vaikka siellä luolissa. Onko mulla, tarvinko me mitään? Nope. No, ehkä mä tein, että mä myyn nämä nyt kerta heitolla nämä tästä. Koska mä haluaisin saa se mun reppu vähän päivitystä lisää, että saa enemmän tilaa siitä, niin sehän on 2 tonnia ja me ollaan ihan saamassa tonni. Mä luulen, että me saan näillä seteillä jo tonni käteen. Tai nyt ei tonni, mutta meillä on sitten yhteensä tonni kädessä. No niin, Pierre. What do you have? Aha, mitä? Okei, siellä on kunnon jumppameeningit. Hyvä, että pysyvät kunnossa. 665. Moro. Moro, meillä on melkein 2 tonnia. Yes. Nyt vaan pitää olla tuhlamatta sitä rahaa. Hei, mä tuun miekan kanssa heilumaan. Jody. Breathe out. Okei, muista hengittää, hyvä. Don't look, I'm all red and sweet. Okei. Okay. Exercising can be fun. Okay. Marlin smiles at you through a mist of sweet. Marlin smiles at you. Se hymyilee mulle. Okei. Okay. My arms are strong, but my legs need work. Kädet on vahvat, mutta jalat tarvii työtä. Okei. Okay. Hei, Louis. Yrität sä viettää mun reppupäivityksen? Minä haluun sen. Se on minun reppu. Kukaan ei vie mun reppua. Minä tarvitsen sen. Nyt mä tarvitsen vaan lisää sitä money. Voitais käydä siellä kaivoksissa.
Meidän voitais myös niinku myyä sitten tolle Luisille noita mineraaleja. Koska meillä ei tule vielä ainakaan niille käyttöä. Ehkä myöhemmin tulee, mutta ei nyt ainakaan. Nyt ei ainakaan oo käyttöä niille. Ei voi craftaa niistä varmaan mitään tällä hetkellä. Niin sama kai ne myyä. Saan se reppupäivitys helpommin. Terve, sä halusit niitä kukkakaaleja, sori vaan ei ole. Oisit vaan jaksanut oottaa pitempään, niin oisit saanut. Ja Louis siellä nuotio ääressä vielä. Mikä tää on? Mä veikkaan, että tää jotenkin silleen sortuu tää tästä, tai lohe, tai halkee tuo juttu tossa noin. Tässä näin suoraan edessä. Mä luulen, että se halkee jotenkin, tai menee rikki, ja se aukaisee jotta. Out of order. Mä en tiedä, miten tän saa toimimaan. En tiedä. Mennäänpä siellä, jatketaan seikkailuja. Mulla on mennyt jo, mun pitäisi tehdä niin, että hetkonen, jaa mä pääsen jo tästä näin. Hetkonen. Ai niin, mun pitää myös niitä soittuakin tehdä. Hei, Earth Crystal. Jee. Yeah. Siellä on lima. Ei diglettejä näkyvissä, ne tulee aina tommoseen hiekka-alueelle. Mitä? Mitä mä tein? Au, ei saa. Ei saa. Nyt loppu. Leikki. Leikkisikse. Kannattaa aina nää viholliset hoitaa eka, jos ne paljastaa vaikka tikkat seuraavan kerroksen. Okei, ei paljasta. Elikkä mun pitää löytää se näitten kivien luota. Oh no! Ei, ei! Äkkiä, pois täältä! Pois täältä, nää on ärsyttäviä! Mikä muualla? Ei kai niitä tuva taas lauma. Mä muistan, kun mä olin täällä ja mä kuolin näille. Au! Niitä ei tuu enempää, ainakaan vielä. Mä muistan... Ah, jes! Wow. Mä voisin vaikka syödä tämmösen, vetää sitä naaman noin. Pystykö tämmösen syömään? Ei pysty. Okei, mä olin jo, että syödään vain. Sama kai heittää menemään. Kaikki turha vaan pois. Hei, slimet! Kohta joku tulee jollakin sakli... vaunullansa tosta... Minecartilassa tulee tosta saakeli raitella ja sitten minä oon te... Oh, mä katsoin, että sieltä oikeesti joku tuli sillä, mutta ai... Come on, limat! Lopettakaa tämä! Au! Apua, mä kuolen! Mä kuolen! Mä kuolen! Nää limat saakeli! Ja vielä tämäkin tulee vielä perään! Ja nää ottaa aika mukavasti hittiin nämä. Onneks on knockback ja kellokin on noin paljon jo. Herra jestas, 7 jo illalla. Oh god! Jes, sain sen tuhottu, jos mä vielä nämä tuhoaisin äkkiä tästä. Jes. Ehkä mä ei mennä alemmaksi. Sillä mä en halua kuolla tällä, koska jos kuolee, niin sä menetät jotakin, jota sun... Enkä halua ottaa semmoista riskiä, että se voittaa arvokasta. Ei mulla kyllä mitään arvokasta tällä hetkellä, mutta ei taas niitä. Au. Onneksi näitä tulee vaan yksi kerralla tällä hetkellä. Jes. Nyt mennään. Oh, mitä? Hei. Porkkanatko nää? Okei. Okay. Luola porkkanat. Selvä. Okei, okay, mun on parasta vaan mennä pois täältä. Ehkä mä menen niinku... Nyt sitten kun mulla on täys energiamittari ja täydet heltit, niin mä voisin tulla tänne uudestaan. Nyt se seuraava päivänä vaikka mennä. Koska alkaa tulla myöhäkin. Mitäs näille tässä tekee? It helps miners work longer. Okei. Okay. Me ei voida kasvattaa noita, koska meillä ei mitään siemeniä noista, niin me ei voi kasvattaa. Me voidaan kyllä syödä niitä. Oltaisiin me voitu syödä ne tuolla luolassa ja sitten me saadaan niistä sitä pikkusen helttiä energiaa, mutta on hyvä se mennä täysillä helteillä. Voi laittaa vaikka näitä myynti... Tai ei ainakaan noita porkkanoita. Mä säästän ne luolamatkaa varten.
tämä jakso mennään sitten luolissa. Yrittää mennä mahdollisimman syvälle joka kerta. Ei vieläkään näy sitä kasvia. Yleensä niitä näkyy, tai ainakin mun maailmassa näkyy. Aika monta kertaa täällä bussipysäkillä. Laitetaanpa myyntiin. Mitäs me voitais myydä? No, nämä pian ainakin kivet vois heittää tonne. Nuo. Limojakin me tarvitaan myös. Näitä me voidaan vielä käyttää. Katsotaan paljonko me näistä saatais, jos me nämä myytäis. Näitä tarvii. Tais olla jotain 100, muistaakseni. 99 tai sinne päin, että sinne community centeriin. No niin, katsotaan paljonko niistä saa. Massia. Luulisi aika paljon saada. Saadaanko me level up? Yeah, level up combat! Plus 5 HP:ta. New Crafty Repsi. Sturdy Ring. Okei. Okay. Saat ennäkin kombattiin nostettu. Päivä 9. Completed. Okei, okay, eli yksi tommonen Earth Crystal maksaa, tai siitä saa 50. Koska mä laitoin 2 ja mä sain 100. No niin, 10. päivä. Vielä ois niinkun 10 Y-tulkautukulta, niitä 5-kulta, 18 päivää tätä vuotta jäljellä, tai vuoden aikaa siis. Onko mä sanonut joka jaksossa, tai ainakin joskin jaksossa, että nyt on tämä vuosi enää aikaa tai sille? Varmaan. Hei, yes, me saan kissa. Oh yeah, my cat, yeah. Hello, Teemu. You see this cat here? Joo. I found it sitting outside the entrance to your farm. I think it's a stray poor little thing. Kuunnelkaa sen naukumista. I think it likes this place. Hey, don't you think this farm could use a good cat? Joo. Kyllä, tieten. Will you adopt this cat? Kyllä. Pitää nyt varovasti, että mä painan mitään, että ei. Mä haluan sen. Minkäs nimi laitetaan sinne? Mä laitan sen nimeksi Möykky. Möykky, joo, Möykky. Well, little Möykky. You'll be a good kitty now, okay. Ja jotkut varmaan ihmettelivät, miksi laitoin sen nimeksi Möykky. Koska meillä oli ennen kissa, jonka nimi oli niinku Möykky, koska se oli jossain niinku, olisiko ollut jonkun peitolla, niin sitten se näytti ihan niinku semmoista Möykyltä, niin siitä oli Möykky. Eipä sillä ihmeellinen tarina. Tällä hetkellä meillä on kissa nimeltä Pikku Tassu, niin en mä en kai, että mä laitan sen nimen, mutta no, Möykky nyt laitettiin. Kunnioitetaan sitä Möykkyäkin. En ole varmaan ikinä sanonut sille. Kastellaan nämä sitten, nämä kasvit. Että. Kunhan ne varikset ei taas tuu ja vie satua, niin. No niin, laitetaanpa kissalle nyt vettä, kun se on täällä, niin se varmaan meni sisälle. Täytetään tuo ja laitetaan tänne. Noin. Voitais laittaa vaikka vähän harmi vaan silleen, että pystyy vaan laittamaan yhden kuparin kerralla. Tai yksi. Mihin se kissa oikeesti meni? Ei se oo täälläkään. Where are you? Möykky. Möykky. Missä nää oot? Minne se meni? Siellä. Kuinka sulla on? Mä oon itse semmonen kissa-ihminen. Tykkään mä kyllä koiristakin, mutta enemmän mä oon silleen kissa-ihmisiä.
Pistäkää muuten kommentti, ootteko te kissa vai koira ihmisiä. Kiinnostais tietää sillä. Mutta nyt luolaseikkailut jatkuvat. Mennään sinne luoliin. Löytyisikö täällä matkavaroa vaikka sitä yhtä kasvia, mikä pitää vie sinne community centeriin? Paljonko se ajasti näyttää? 9 minuuttia vielä. Okei. 9 minuuttia. Sitten mä lopetan tältä päivältä tämän kuvaamisen ja jatkan vaikka huomenna. Ehkä myös kuvailen Ark Operationia ja The Escape 2. Pitää pikatella. Ei näy sitä kasvia mitä mä haluan. Tai tarvitsen. Okei. Tämä päivä käytetään nyt tällä luolla seikkailuissa. Yritän päästä vaikka level 15, jos sinne asti päästään itis. Mutta hetkinen, mehän voitais käydä nyt, jos se on auki. Täällä, koska me ne limat saatiin myös. Enter at... Joo. Aha, aukee kahdelta. No me mennään sitten myöhemmin. Hetkinen, milloin se menee kiinni? 10:00. Eihän on tossa aika. 10:00 illalla vasta. Helppo homma. Noni, mulla on sentään 2 tommoista luolaporkkana syötävänä. Noni, yrittää olla ottamatta liikaa damaakea. Noin. Täällä on näitä helppoja, jotka kuulee yhdestä osumasta. Ajetaan tuo, aina pitää ajaa nurkka, että ne ei pysty tekemään tuo hyppyä, niin me voi lyö niitä aivan hirveen. Saadaan tehty niihin damage enemmän. Ja nopeemmin. Juu! Ota siitä! Kompotukset. Kuin olisi jotain ulostetta ollut tuo. Okei. Sellainen kuoleman ääni. Jes. No niin, ja nää vie meidät tänne. Tin. Kuole! Dai, slime! Hei, älä jumitu! Mihin mä jumitu? Oliko siinä kivi? Ai, mä sain jo damake. No. Mikä? Dwarfdys... You found the artifact, local mission might want to know about mitä. Okei, joku artifakti. Okei, tuohan oli ihan kiva. Mä en oo ikinä löytänyt tommosta. Hei. Syö se. Eipä hän vie tilaa tuolla. Jes, no niin. Jotain uutta. Mä voitais tuo heittää hiiten. Ja tuokin saman tien. Eipä vie tilaa. Wow, tähän on iso ui ametisteja. Da. Olen jo level 13. En oo varmaan ollut näin syvällä, kun oon itekseni vielä pelannut tätä silloin joskus viikko sitten. En ollut näin syvällä. Sitten etitavan ne tikkaat. Noniin, seuraavasta pitäisi tulla uusi hissipaikka. Voitais mennä sinne ja sitten mennä sen museon luo. Se Adventure jutska aukes 2:00 joo. Ja kello kohta 11. Eiku siis 1. Aha. Mr. Krabs. Jee, tikkat jais. Jais, mikä jais? Mä piti sanoa nais. Nice. Missä ne digletit on? Noissa sä joskus kun noita tappaa niin rapuja. Tai itse ravun siitä, niin se semmonenkin pitää saada. Ja vie sinne community centeriin. Aha, mä sain sut nurkkaan. Tai seinää vasten ainakin. Mitäköhän kaikenlaisia monstereita tänne luolaan tulee, kun pääsee syvemmälle. Varmasti aika hirveen vaikeeta.
Mitä täällä on? Ja limoja. Tai lima. Ne on varmaan ne easiest. Tuo heitetään menemään ja tuo. Voi mä en vahingossakaan heitä sitä noita kääröhukkaa. Voi olla kaikenlaista hyvää tietoa tai sitten sanoa, vau hieno käärö, kiitos, heippa. Sitten semmoiset infot sieltä. Me voitais syödä vaikka yksi porkkana. Nice, saatiin pikkasen energiaa. Me tarvitaan sitä energiaa kumminkin. Ei se näytä selttiikään paljon, niin turhan sitä itse yrittää. Noin. Tänne. Level 5, no niin. Mitä nuo? What? Tuo mitä? Mitä? Ai. Mit? Aha. Hetkone. Ei kai nuo on just niitä. Joo, ne on just näitä. Okei, nyt mä sain tietää, että ne niinku kehittyy. Niinku johtuu. Tuo niinku muistuttaa sitä Pokemoni. Mikä se oli? Ninjask vai mikä se oli? Joku semmonen. Ihan sen näköinen. Ninjask. Sanon varmaan nimet sille väärin, koska en oo seurannut Pokemoni kovinkaan paljon nykyään nyt. Niin ei oikein sille muistu mieleen nää nimet enää. Jees, mä luulin, että tulee aina niinku joka kerros aina uusi semmonen aarearkku, mutta oisko se joka 10. kerros, niin tulee aina aarearkku, että level 20, niin tuli sitten seuraava aarearkku. Mä käyn vielä kattomassa. Eri musiikki. Jos käy tuuri, niin me ehkä päästään jopa level 20. Siis tää musiikki tässä pelissä on vaan mahtavaa. Ei äkkiä ennen kuin se kehittyy. Aha, Diglett. Aika hyvä, kun tässä pelissä on aika paljon näitä, jotka näyttää Pokemonilta. Ai. Cherrypommi ja kaikki. Geode. Kello jo 5. Oli varmaan vähän liian kauan täällä. Äkkiä menee tässä pelissä aika. No, käytetään meidän loppuaika sittenkin täällä. Tikkaat, jee. Yeah. Level 17. Ai! Hei! Kuole Joslime! Mitä ihmettä, tää ottaa enemmän lämmää. Vittu! Äkkiä! Wow, tuo vähän enää. Small magic, mikä? Radius for collecting items. Tää? Pystykö mä niinku laittamaan sen niinku meikään tähän? Oh, mä pystyn! No niin. Jee, mulla on sormus. Olen naimisissa. Jee. Yeah. Digletti nyt loppu. Meillä on vasta level 17. Mä en tulla aikani tuohon. Mä menen vaan alaspäin. Kello on jo 6. Digletti rattuu. No niin. Ei, niitä on 3. Niitä on 3. Tapa ennen kuin ne kehittyy. Mikä on nyt se kehittyy? Nyt se kehittyy ninjas tai joku. Au. Yeah. Ota siitä. Oh jees, hyvä. Mä menen vaan alaspäin. Hei, seuraavani ollaan level 20. Please. Löy helpommin ne tikkat, please. Kun tulee seuraavat tikkat, mä menen itse suoraan. Ei nyt, saakli mitta. Saakli ajasti, miksi mun pitää just nyt soija?
kun mun pitää keskittyä. Nyt! Hei, hoi! Hoi! Jää. Mitäs mä oon? Mä oon aika turhi. Buu? Paljastut tikkaat helpommin. Seuraava level 20, seuraava hissipaikka pitäis olla. Hallo? Toivottavasti siellä löytyy nopeammin ne. Yes! Mä menen se. Yes. Oh, mitä täältä tulee? Steel small wow. 4-8 damage. No, mä otan tämän. Mutta voinko mä voin varmaan myyä ton, niin mä otan tän tilalle. No niin, mitä ihme täällä on? Hei, täällä muuten löytyy varmaan jotain uusia kaloja. Tänne pitää tulla ensi kerralla kalastamaan, joo. No niin, mehän päästiin aika hyvin etenemään. Yes. Ha boom. Joka väkki sillä täällä näin. Me voidaan varmaan täällä myyä se meidän miekka. Hello vaan. Silver Saber. 85-. Eikä etes paljon muuten. Eikä etes paljon. Kattokaa nyt. 750. Mä voisin tuo myyä. Me voitais ottaa tämä. Koska siis kattokaa nyt noin paljon damakea. Me otetaan tämä. Hyvä kun me saatiin ARR-kossa tämmönen, mutta no meni jo. Ja mä myyn vaikka tämä sitten. Joo. Kiitos. Mitäs täällä on? Slimes 1000. Help us keep the valley safe. Ai tässä niinku kaikki nämä monsterin jutskat. Ollaanko me ollaan löydetty niinku kolme eri monsteria vielä kolme sen löytämättä. See kill to claim your rewards. Okei, okay, kill. Hei, terve. Come back when you got something to show me, kid. Okei. Okei. Nyt vaan kotia ja äkki. Ai että, nyt on badass sword. Siis mä oon edennyt tässä paljon nopeammin kuin meikän omassa maailmassa. Varmaan siis, koska mulla on vähän enemmän kokemusta tässä pelissä nyt. Nytte, niin mä... Hei, se päästi, mitä ne teet täällä? What am I going to do today? Mennään varmaan nukkumaan, koska tää päivä alkaa niinku olla ohi. Ehe. Voitais nyt lopetella tää jakso, kunnes päästään tänne kotiin päin. Ja mä jatkan kuvauksia sitten huomenna lisää. Huomenna on lauantai sitten. Viikon loppu niin jaksaa ja ehtii myös kuvata enemmän. Mitäs meillä olisi täällä sitten vielä mukaan? One Slime Hunters tuli. No mikä ettei. Otetaan tuo, jos se on vielä huomenna voimassa tuo, niin otetaan se vaikka sitten. Jos tossa joku aikaraja, niin en mieluusti luottaa sitä. Veikkaan kyllä ettei oo, mutta pelataan varmuuden vuoksi sitten näin. Ai että, me saatiin kunnon miekka. Level 3 miekka vieläpä. Noniin. Joo, me kävään ensi kerralla me kävään viemässä sille sinne museolle vähän donattavaa. Aha, kato. Jee. Kupari paar. Kävään nukkumaan tosta noin. Huhhuh. Mitä? Level 2 mining. Staircase. Saadaan semmonenkin craftattu nyt. Nice. Ai että. Huhhuh. Tulipa nälkä. Pikku purtavaa vasta ennen kuin menee nukkumaan. Kello on. Hei. Mikä? No niin. Kello on 11 yöllä, illalla. Joo. Meikä jää tänne pelin pohjalle. Joo. Kiitos todella paljon, että katsotaan Stardew Valleyta. Päästi aika hyvin alkuun tässä. Tässä pääsee aika nopeasti alkuun, kun tietää silleen mitä tehdä, kun mä oon niinku tää alvi on pelannut itekseni. Mutta jatketaan sitten ensi kerralla. Päästiin aika hyvin maineessa etenemään ja kaikkea. Jättäkää tykkäys, jos piditte ollut tänään lisää ja kommentoikaa mitä mieltä olette ollut tästä sarjasta tähän mennessä. Ei muuta. Ensi kertaan tyypit. Se oli Temessu täällä ja sitten muistakaa tilata ja
tykätä, kommentoida ja muistakaa sitten, kun oot tilannut, niin paina ilmoituskello päälle, niin saatte ilmoituksen uusista videoista. Ja se oli Temesus täällä ja nähdään ensi kerralla, tyypit, se on mun puolesta sitten. Moi moi!